The Darkest Minds, uusi tällainen teinidystopia, joka seuraa melko lailla tätä niin kuin sarjaa. Aluksi tuli Hunger Games, sitten tuli nämä Divergent-leffat, sitten tuli Maze Runner ja no sitten kai tuli tämä. Mä en tiedä, onko tässä tarkoitus tulla trilogia vai ei, mutta alustus oli melkoisen heikko, näin kiltisti sanottuna, että niin kuin kauas ollaan tiputtu siitä vaarasta särmästä, mitä vaikka Hunger Games edusti, että niin kuin elokuvan ensimmäinen puolituntinen, sanotaan näin, on todella hyvä. Et siinä on niin kuin hyviä hahmoja ja idea on tosi mielenkiintoinen, että siinä on lapsia, jotka yhtäkkiä saa jotain tällaisia tosi vaarallisia voimia ja ne on lajiteltu niin kuin jonkin viiteen eri väriryhmään ja sitten ne kaikkein vaarallisimmat on oransseja ja siitäkö se soppa sitten syntyy, mutta sitten kuitenkin sen puolen tunnin jälkeen aivan käsittämättömästi tämä leffa ohjataan sellaiseen ylisiirappiseen johonkin teini romanssishaibaan. Anteeksi, jos tein nyt juonipaljastuksen, mutta mä en voi vastustaa olla tekemättä sitä, koska mä oon sanaton. Mä oon todella sanaton ja vähän myös vihanen, koska se alku tosiaan oli niin mielenkiintoinen ja hyvä ja tää idea oli makea. Ja sit siinä on ihan tosi ihana sellainen afrotyttö pääosassa, joka kyllä räjäytti tajunnan. Ja ei, mä oon tosi vaikeana. Mä oon hämmentynyt. Ylipäätään siksi, että jos tästä nyt kaavaillaan jotakin tällaista trilogiaa, koska vaikea ehkä uskoa tässä kohtaa, että tää lähtis menestymään, koska ehdottomasti tää on kielletty niin kuin yli 20-vuotiailta ja jopa ne niitä nuoremmat, niin mulla on paha aavistus siitä, että tää on tosi lapsellinen jopa niille. Et niin kuin tän on ohjannut ohjaaja, joka on tehnyt aiemmin Kung Fu Panda 2 ja 3. Ehkä se vaikutti asiaan jonkin verran. Ylikilttiä meininkiä hirvittää ihan, että tähänkö suuntaan nämä tällaiset tietynlaiset teiniskifi-dystopiat on menossa, koska nämä, mitkä mä aiemmin tässä mainitsin, mä oon nauttinut kuitenkin niistä. Ei niissäkään kaikki osat ole ollut hyviä. Ja no okei, se Divergent lähti tosi huonoon suuntaan ja homma laitettiin ihan jäihin. Ja ilmeisesti nyt siitä on tulossa vain jotain TV-leffa-jatko-osia, koska se homma kosahti ihan täysin. Ja siinä oli mun mielestä samaa syytä. Se oli vähän sellaista ylisiirappista, tosi lapsellista meininkiä. Ja jotenkin todella omituista huomata, että miksi ne on tehnyt tuolla samalla meiningillä nyt tämän uuden Darkest Minds-leffan. Mikä se otsikkokin on Darkest Minds? Tuntuu todella tyhmältä. Oh my god. Joo, anteeksi. Tää oli vaan niin lapsellista, mutta en mä tiedä. Tää oli ihan vitun paska elokuva. Niin. Loppukommenttina. Olen sanaton. Teinidystopiaa, joka olisi eri ohjaajan käsissä, voinut olla huomattavasti parempi. Sellaisten nuorten aikuisten, jopa teinien leffana, tää on vaan aivan liian lapsellinen ja lähtee väärään suuntaan. Lasten elokuvana, en mä tiedä, ehkä tää voisi oikeasti olla sellainen niinku 2,5 tähden leffa, mutta mä joudun arvottamaan tän ihan niinku yleisellä tasolla, niin tää on tosi vaikeeta, koska se alku oli niin hyvä ja mä vaan jumitan siinä, kuinka siisti jutun tosta olisi voinut saada. Ja en mä tiedä, jos ne tekee sen jatko-osan, niin ehkä se voisi jopa olla parempi. Mutta nyt tää vaan meni tosi hakoteille. Mä en voi antaa tälle pisteitä, valitettavasti. Mä oon liian kiltti ehkä. Sori. Mä niin laitan tähän ruutuun vilkkumaan kakkaa emojiin. Tää oli ihan hirveen paskaa. Näin se on.